Kakkosvaihteella toimii normaalisti. Kolmosvaihteella luistaa. Nelosvaihde toimii normaalisti. Vitosvaihde kaasupohjaan luistaa. Eli vitosvaihteella kun painaa kaasun pohjaan, niin näkee luistaa. Kutosvaihteella ei luista, toimii normaalisti. Ykkösvaihteen kytkin. Painetaan vähän kaasua. Vastaavasti peruutusvaihde, joka käyttää kakkoskytkintä. Pelkästään jarrun nostamisen jälkeen auto liikkuu eteenpäin. Peruutusvaihde, katso kierrokset, lähtee heti taaksepäin. Ykkösvaihde, kierrokset nousee ennen kuin lähtee liikkeelle. Kytkin yhden lämpötila on huomattavasti korkeampi pienen koeajon jälkeen, koska kytkin on luistanut.